Antaa Starkki vetää tuleen puoleensa, niin ajetaan sen perässä. No sen takia myös taatte, kun tää menee nopeampaa kuin teidän... Jos mä pääsen edes sinne vittu sillalle asti tällä. Älä jumita tuohon sillalle sitten, siinä on niitä kaiteita jossain. Niin no mä venaan nyt teitä niin, että tulisitte tänne. Me ollaan kyllä 200 tällä Datsialla täällä. Sä oot sumalla. Noniin, sit let's go. Siellä on vastaanottokomitea löytyy. Let's go. Jäähän tähän. Eikä, mennään yli. Missä? Siellä on saleetisti joku. Nyt jätkät. Piiput läpi. I'm ready with the Tommy. No niin, siellä näin. Ei saatana! Mikä tää on? Mitä vittuu, te voititte ne. No mä tyrmäsin tohon... Vittu... 3 tappaa, huhhuh. Nosta mut. Onko turvallista? En mä tiedä. Ihan sama. Mä nostan tuolta takkaa päin. Eikä, että se ei Ei vaikuttanut käänny sille tänne kauhean... päin se perse. Se ei vaikuttanut kauhean taktiselta pysähykseltä. No mä kato, Niin kun mä- se oli siellä takana, niin mä osuin siihen, se auto lensi sen toisen päälle. Ilkaappa! Kato tuo! Mitä? Tuulilasista tullut vaan toinen auto läpi. Se On meillä- yliohjautu. SMG-silua onko? Ei. Hei, meidän pitää liikkua pojat. Joo. Täällä SKS jos joku tarvii. Ajaa Starkille. Ei, Hyppääkö joku kyytti? tää Datsia on mennyt läpi tästä toisesta autosta. Pääsekö näitä liikenteessä? Ei trollu mitään. Get to the Stark! Saatana! Mulla on nyt aika monta energiaa. Ei vittu mikään Mad Max-peli.